Tässä ennallistetaan yhtä 100 luontohelmikohdetta, eli Pihla ja Keuruun varuskunnan metsiä. Ali, mistä asti sinä olet tullut talkoisiin tänne? Minä olen afganistanilainen ja että minä olen opiskelen suomen kieli Jyväskylässä kirjastollinen opisto. Viime vuonna minulla oli hyvä kokemus. Olit talkoissa viime vuonna täällä Keurulla. Hyvä. Joo. Matti Aalto, miksi näitä pitää padota nyt tämmöisiä ojia täällä? No, me palautetaan luonnontilaan tätä aikoinaan ojitettua suota. Tää on kuivannut aika paljon, kun tää oja on vedetty. Ja tää saattaa jo huomenna olla sitten 30 senttiä ja ensi keväänä 1,5 metriä ylempänä tää vedenpinta, niin saadaan sitten luontainen lajisto tähän palaamaan. Ja rahkasammalet kasvaa ja saattaa metsäviklokin ensi vuonna jo pesiä tässä.